Seuraa. Millaista etsit? Löytyisikö muija seuraa 15-vuotiaalle pojalle? No kelpaisiko 84 mallia oleva punapää? Ihan millaista vaan. Millaista haluat? On vähän tuhma olo tänään. Mitä sulla on päällä? Itse asiassa aamutakki. Huhuu. Pyjama. Tulin just suihkusta. Kuka on Körnäisistä? Oot sä täällä? Olen. Miks et puhu mulle? Mä haluisin seuraa, tietsä. Mä odotin, että sä kirjoittaisit. Mitä sä haluisit just nyt? Mitäs luulisit? Oot sä kuullut sellaisesta virtuaaliseksistä? Mä haluaisin sua. Ei ku, no niinku, täs linjalla ku puhelisseksi. Virtuaaliseksistä? Siis näitä jotain kypäräjuttuja. Just. Siis nettiseksi. Kiihkeä lesbo seuraa. No mitä sä haluaisit tehdä? Kerro, kuis sä hyväilisit mua tai jotain, en mä tiedä. Hyväilisin sua rinnoista. Suutelisin ihoasi edeten pikkuhiljaa vartalollasi ylöspäin. Tuntuu hyvältä. Mitä sä haluisit, että mä teen sulle? Ihan mitä vaan. Mitä haluaisit saa tehdä, ihan mitä ikinä haluat. Haluisit sä suudella mua sinne? Mä haluisin. Nuolen klitoris tanisi, samalla työnnän sormeni sisäsi ja kostut pikkuhiljaa. Joo, tuntuu hyvältä. Mä runkaan sun pullias. Aa, haluatko ottaa sen suuhusi? Onks se iso? Haluatko tietää oikein koon? Hankala kirjoittaa. Joo, haluan. 16 senttimetriä, jos riittää. Onko sulla isot rinnat? Tosi iso. Haluut sä laittaa sen mun sisään? Aika pienet. No ei se haittaa. Mitä tulee, kun pihtari muija ja kompak 100 yhdistetään? Peräantamaton muija. Haluatko, että hyväilen vielä? Sattuu. Tää on hei mun eka kerta. Hyväile mua ja tuu mun sisään. Rajusti. Hyväilen rintojasi ja nusin sinua rajusti takapäin. Ahahaha. Ihanaa. Hiljennän hetkeksi ja aloitan uudestaan. Sä oot tosi hyvä. Mistä asennosta haluaisit, että nussisin sua? Tulit sä. Onks tää poetrykulma vai? En ole näin nopea. Mä tuun sun päälle. Mä haluun sun munas sisääni taas. Ratsasta kulta hyvä. Tunnen pillusi kyrpäni ympärillä. Rakastan tätä. Mä ratsastan lujaa. Tuntuu ihanalat. Laukee. Mäkin laukeen. Minne haluut, että? Laukee mun rinnoille. Mä haluun. Selvä, nyt multa tulee. Ah. Se oli ihanaa. Mäkin tulin. Oh. Great fuck.